Hyvää päivää tai hyvää iltaa itse asiassa tähän aikaan päivästä. Ja tervetuloa tähän Vartti parisuhteelle live-lähetykseen. Mä katsoin, että mikä ilmoitus siihen tuli. Ja tosiaan, jos olet ensimmäistä kertaa, niin kyseessä on se, että otetaan Vartti just nyt aikaa parisuhteen kehittämiseen. Mä oon Koppalamäen Ilkka, itse asiassa johtamisen valmentaja, mutta tunnetaan sitä Saa mitä haluat -kirjasta ja valmennuskonseptista. Tai Saa mitä haluat -kirjoista. Mä oon myöskin intohimoinen parisuhteen kehittäjä ja niin kuin oman parisuhteen kehittäjä. Ja sitä kautta myöskin alkanut tekemään aikoinaan semmoista valmennusta kuin Päiväsuhteelle, jossa otetaan päiväaikaa parisuhteen kehittämiseen. Multa löytyy myöskin Elämäsi parisuuden videokurssi. Mut mennään suoraan aiheeseen, ja se on se, että yhteinen aika. Me käydään siis itse asiassa tämän Elämäsi parisuhden videokurssin aiheita, ja yksi näistä aiheista on yhteinen aika. Ja ihan lähtöön kysyisin, että miltä susta tuntuu? Onko teillä tarpeeksi yhteistä aikaa? Ja ihan vaan oma vastaus, ei niin kuin tarvitse miettiä, että onko se toinen samaa mieltä. Ja sitten, kun oot vastannut ihan itse siihen, että onko teillä tarpeeksi yhteistä aikaa, niin sitten voisi miettiä sitä, että kokeekohan se toinen henkilö samalla tavalla. Ja jos sä ajattelet, että ei, meillä ei ole tarpeeksi yhteistä aikaa, ja se saattaa harmittaakin sua, niin onko sulla tietoa, että miten tää toinen osapuoli kokee? Se mitään voi olla, että esimerkiksi toinen osapuoli kokee, että niin päinvastaisesti, että kyllä teillä on tarpeeksi yhteistä aikaa. Ja sä saat ihmetellä, että miten niin voi olla tarpeeksi yhteistä aikaa, koska sitä yhteistä aikaa on todella vähän. Ja tästä päästään siihen, mistä me puhuttiin muutama puhelu sitten, että meillä kaikilla on omanlaiset tarpeet. Ja voi olla, että sulla on tällä hetkellä elämässä suurempi tarve viettää yhteistä aikaa. Ja tämäkin voi vaihdella. Silloin kun te olette alkanut olla yhdessä esimerkiksi, niin voi olla, että niin kun toisella on riittänyt hyvin vähän yhteistä aikaa ja kummallakin ollut paljon niin kuin omia juttuja. Ja nyt taas se on voinut kääntyä niin, että se niin kuin tarve sille yhteiselle ajalle on saattanut nousta hyvin merkittävästi. Eli tilanne muuttuu ja voi muuttua. Ja vastaavasti voi olla, että toista tuntuu kanssa siltä, että teille on tarpeeksi yhteistä aikaa. Joka tapauksessa suosittelen juttelemaan tästä, eikä jättää sitä vaan arvauksessa, että miten se on. Että löydettäisiin niin kuin se yhteinen ajatus siitä, että onko se tarpeeksi vai eikö se ole tarpeeksi. Ja sitten oikeastaan semmoinen ajatus, mikä mun mielestä voisi olla hyvä tehdä, niin on se, että kysyä, että minkälaista aikaa se toinen ihminen arvostaa kaikista eniten. Ja tästä oikeastaan tavallaan puhuttiin jo viimeksi, puhuttiin läsnäolosta. Ja sanoin näin, että yksi minuutti läsnä olevaa aikaa parisuhteessa saattaa vastata tuntia sellaista niin kuin hengausaikaa yhdessä. Mä en tiedä, mitä sä koet, mutta tämmöisen niin kuin heittona. Ja tämä heitto tarkoittaa sitä, että se läsnä oleva aika toisen kanssa, on se sitten niin kuin puoliso tai lapsi tai ystävä, kuka tahansa, se läsnä oleva aika sillä on ihan äärettömän suuri vaikutus. Ja sillä niin kuin nyt sitten tässä yhteisessäkin ajassa tietysti se, että kannattaa pyrkiä siihen, että olisi paljon sitä yhteistä aikaa, missä on sitä läsnä olevaa aikaa. Mutta sen lisäksi kysyä, että minkälaista aikaa niin kuin erityisesti toinen kaipaa. Koska mä en tiedä, miten teillä, mutta kyllähän tämä vähän kiireistä on välillä tämä elämä. Niin se, että aina ei ole aikaa yhtä paljon viettää yhdessä. Mitä olisi se aika, mitä niinku sit oikeasti silloin, kun on vähän aikaa, niin minkälaisen aikaan kannattaisi panostaa? Ja voi olla, että sulla on eri asiat kuin sun kumppanilla. Et kummaltakin ottaa selvää, että mikä on se jokin tietty juttu, mihin kannattaa panostaa aina, riippumatta siitä, että onko aikaa paljon tai vähän. Ja tietysti tästä voitaisiin mennä niin kuin siihen, että minkälaisia juttuja voisi lisätä, että olisi semmoinen yhteistä aikaa. Meidän parisuhteessa niin me ollaan otettu yhdeksi tosi tärkeäksi tekijäksi semmoinen, että meillä on kerran kuussa tämmöinen treffipäivä, että otetaan aikaa. Se voi olla puoli päivää tai päivä, mitä me vietetään yhdessä. Meillä on 3 koiraa, jotka rajoittaa jonkun verran meidän elämää, että niin kuin niitä on hankala saada hoitoon sen takia, että
että tota, niistä pari näistä koirista on tämmöisiä Espanjasta pelastettuja koiria ja niitä ei oikein voi viedä mihin tahansa paikkaan hoitoon ja sillä niin kun, no, usein meillä on rajoitteena sitten treffien pituudelle se, että siitä kun lähdetään kotiovesta, niin 8 tunnin sisällä pitää olla suurin piirtein takaisin sitten koirien luona. Ja tota, sillä niin kun kerran kuussa treffipäivä noin maksimissaan 8 tuntia, joskus se on lyhyempi. Mutta ollaan koettu, että tämä on ihan super, super tärkeä aika meidän parisuhteelle, semmoista yhteistä aikaa. Ja meillä on tiettyjä sääntöjä siihen, mitkä ei aina toteudu, niin kun, mutta pyritään siihen toteuttaa joka kerta. Ja yksi semmoinen tärkeä sääntö on se, että sen treffipäivän ajaa ei olisi puhelinta ollenkaan, vaan vietetään päiväaikaa yhdessä ja tota, tehdään yleensä niin, että vuorotellen suunnitellaan se päivä ja vuorotellen toinen keksii sinne yllättävää ohjelmaa. Siis tarkoittaa sitä, että jos vaimo suunnittelee tämän treffipäivä, niin mä en tiedä yhtään, mitä on tulossa. Joskus me kerrotaan näitä juttuja. Mä olin välillä todella huono pitämään kiinni näistä yllätyksistä ja kerroin etukäteen, että mitä on tulossa, kun olin niin innoissaan niistä jutuista. Mutta usein tehdään sen niin kuin yllätyksenä. Ja tota, pyritään järjestämään aina jotain niin kuin kivoja juttuja. Nyt tietysti korona-aikana on tiettyjä rajoitteita, ei voi tehdä ihan kaikkea, mitä haluttaisiin tehdä, mutta haluan korostaa sitä, että tänäkin aikana voi tehdä tosi siistejä treffipäiviä. Ja ihan siis se, että mennään vaikka yhdessä luontoon tai tota, mulla on tehty myös semmoista, muistan kun viime keväänä, kun korona-aika alkoi, niin me lähdettiin vaan ajelemaan. Me ajeltiin. Ja tota, ajeltiin mihin vaan niin kuin tuntui, että mennäänkö tonne? Joo, mennään vaan. Ja, no mennäänkö tonne? Ajeltiin ja kuunneltiin musiikkia. Eli tämmöinen treffipäiväajatus. Ja voiko se olla useammin kuin kerran kuussa? Todellakin. Ja itse asiassa niin kuin tämmöistä yhteistä aikaa, mä koen, että ne treffit on yksi tärkeä osa, semmoinen niin kuin treffiajatuksena on tärkeä osa semmoista yhteistä aikaa. Ja niin kuin voisi olla tämmöisiä arkitreffejä, että on viikoittain vaikka treffipäivä, päivittäin voi olla treffipäivä. Ja mulla on siis välillä toteutettu näitä, mutta niin kuin välillä niistä vaan puhutaan, ettei päästä jatkuvasti toteuttaa kiireisen arjen keskellä, mutta ajatuksena on se, että olisi niin kuin esimerkiksi joka päivä semmoinen tietynlainen treffihetki. Ja meillä niin kuin yksi treffihetki on ollut se, että sitten kun ollaan koirat ulkoilettu ja poika on nukkumassa ja tota, otetaan usein niin kuin tämmöinen niin kuin treffi-ilta, katsotaan jotain sarjaa tai ohjelmaa sohvalle ja se on niin kuin semmoinen rauhoitettu aika. Ja me huomattiin jossakin vaiheessa, että saattoi, että kummallakin piippaili puhelimet siinä välissä, niin sitten ruvettiin rauhoittaa sieltä 9 jälkeen, niin kun rauhoitetaan sohvalle, niin sitten ei ole enää puhelimia, joka rauhoitetaan sitä aikaa tosi paljon. Ja koettiin, että, ja koetaan edelleen, että se on niin kuin meidän semmoinen tietty juttu, katsoa yhdessä, pätkä jotain sarjaa tai katsoa elokuvaa, että me tykätään siitä tosi paljon. Ja meillä on tosi samanlainen se maku siinä, niin se on ollut kiva juttu. Se, että toinen juttu, mitä ollaan tehty, niin on ollut sitten semmoinen sänkyjuttu. Ja tämä ei ole nyt välttämättä sänkyjuttu, mitä sä ajattelet. Mutta se on ollut semmoinen, että mennään sänkyyn aikaisemmin ja sitten me tehdään vuoroiltoina aina hieronta. Ja tota, vuoroiltoina vaimo hiero mua ja sitten vuoroiltoina mä hieron vaimoa. Ja tota, tästä on sitten eri versioita, joskus mä saan kasvohieronnan ja kasvohoidon ja joskus selkähieronnan ja näin, että niinku voi olla niinku erilaisia teemoja. Mutta tämä on, en mä tiedä, mä oon ehkä meistä se, joka tykkää enemmän fyysisestä kosketuksesta ja siitä niinku koskettamisesta ja kosketetuksi tulemisesta. Ja tämä on mulle ollut todella tärkeää semmoista yhteistä aikaa. Ja tota, tuli ehkä sitä kautta, että huomasin, että itsellä on niinku tarve, että hei, me voitaisiin olla enemmän siinä fyysisessä läheisyydessä. Ja sitten mietittiin, että mikä voisi olla ratkaisu siihen, että miten me voitaisiin lisätä sitä. Ja sitten me keksittiin tämä hierontajuttu. Mulla on siis semmoinen tausta, että mä oon parikymmentä vuotta sitten ollut urheiluhieroja ja tein ammatikseni hierontaa useamman vuoden. Ja tota, sillä se on mulle niinku luontainen juttu. Ja itse asiassa mä en siis tehnyt sitä niinku todella pitkää aikaa sen ammattiuran jälkeen, mutta nyt on niin kuin tosi kivaa ottaa sitä aikaa ja hieroa sitten omaa rakasta vaimoa ja tota, siihen voi käyttää reilustikin aikaa. Mutta mulla on tehty tämmönen ja tota, usein meillä on vaan niin kuin se, että se on niin kuin vartti sille siinä illalla. Ja se on semmoinen niin kuin tietty yhteinen aika, mutta se voi olla niin kuin ikään kuin myöskin, että se on meidän niin kuin hierontatreffit.
Ollaan myöskin mietitty sitä, että minkälaisia muita niin kuin tavallaan arkitreffejä voisi olla. Että voisiko kerran viikossa olla semmoinen ilta, että syödään hienommin. Että niin kuin laitetaan, et paljon syödään niin kuin ihan tavallisesti. Niin sanotusti tavallisesti se, että tehdäänkin yhdestä illallisesta jollakin tavalla paljon hienompi hetki. Ja tehdään siitä semmoinen treffi-illallinen. Näitä ideoita voisi olla vaikka kuinka paljon. Ehkä se, mihin mä haluan innoittaa teitä, niin on se, että miettii, että hei, miten se teillä toimisi. Mikä voisi olla teille semmoista kivaa yhteistä aikaa, semmoista, mikä on niin kuin pyhitetty nimenomaan sille parisuhteelle. Se voi olla myöskin jotain arkista juttua, mitä tykkäätte tehdä yhdessä. Meillä on tuossa pihassa semmoinen latonavetta, siellä on kanoja ja se niin kuin viime kesänä, esimerkiksi mikä yhdisti meitä tosi paljon, oli se, että mentiin yhdessä tuonne pihatöihin tai latotöihin ja kumpikin teki siellä omia juttuja. Ja vaikka niin kuin toinen vaikka puuhaili kanalassa jotain, rakenteli siellä ja toinen niin kuin teki siinä ladon puolella jotain muuta juttua, vaikka puuhommia tai ajo nurmikkoa. Se oli kuitenkin semmoista, niin kuin, vaikka ei se ollut tämmöistä yhteistä aikaa, niin se oli semmoista yhteistä aikaa, että kummatkin oltiin puuhailemassa tämän kodin eteen asioita, yhteisen kodin eteen asioita. Ja tämä on ehkä se, mikä on nyt sitten, niin kuin, se yhdistää meitä kumpaakin, mutta tämä on ehkä se, joka on niin kuin vaimolle sitten taas tärkeämpi. Jos mulla oli tämä niin kuin hierontajuttu, niin tämä on ehkä vaimolle sitten tärkeämpi juttu. Ja me huomattiin tämän tärkeys syksyllä, kun siinä vaiheessa, kun illat kylmeni, niin tämä ei ollutkaan enää niin kiva juttu olla tuolla ulkona. Tai ne itse asiassa jäi ne, niin kuin ne pihajutut. Nehän jäi syksyllä jossakin vaiheessa pihajutut kokonaan ja latohommat. Tietysti kanalaa pitää käydä hoitaa, mutta niin kuin siis se semmoinen laajempi puuhailu ulkona jäi kokonaan pois. Ja sen huomasi meidän parisuhteessa, että okei, että hetkinen, niin kuin se ei korvautunut automaattisesti jollain muulla tekemisellä, vaan huomattiin, että me ei vaan vietetä niin paljon yhdessä aikaa, että kumpikin puuhaili sitten omia juttuja enemmän. Ja ei semmoisen niin kuin tavallaan yhteisen ajatuksen nimissä, mikä se ulkona puuhailu oli. Ja sillä jossakin vaiheessa ruvettiin niin kuin järjestää semmoisia hetkiä, että mennään tonne ja hei, mennäänkö nyt hoitaa tonne latoon. Että sinne pitäisi kissoille rakentaa juttuja ja sinne pitäisi kanalaan rakentaa tämmöisiä juttuja. Ja niin kuin ruvettiin ottaa niitä hetkiä, koska se tuntui niin arvokkaalta ajalta. Ja nyt tämä oli toinen esimerkki sille, että mitä te voitte miettiä. Että onko se jotain tiettyä, mitä te haluatte tehdä yhdessä. Mulla on täällä sisälläkin aloittamassa remonttia. Se on yksi varmaan semmoinen, mikä niin kuin tulee yhdistämään meitä. Ja jännä nähdä myös, että mitä muita elementtejä se tuo parisuhteeseen. Remontti voi tuoda myöskin riitahetkiä parisuhteeseen, mutta katsotaan, miten se yhdistää ja minkälaisia juttuja siitä tulee. Mutta siis edelleen, mikä olisi teidän parisuhteessa se aika, mitä te toivoisitte enemmän? Mitä sä toivotte enemmän lisää ja mitä sun kumppani toivoo? Yhdessä jutelkaa siitä ja sitä juttelua ennen voi vaikka itse miettiä, että mitkä ne omat toiveet on. Onko ne selkeänä vai onko se silleen vähän, että no en minä tiedä. Joissakin suhteessa voi olla, että pitkään aikaa ei ole yhdessä varsinaisesti tehty asioita, ei ole pitkään aikaan käyty yhdessä treffeillä, niin voi olla, että lyö tyhjää sille, että no en minä tiedä, mitä me tehtäisiin yhdessä. Niin semmoinen yhdessä ideointi voi olla kiva juttu. Lähtekää vaikka yhdessä kävelee. Ja yhdessä kävellessä miettiä, että mitä muuta te voisitte tehdä yhdessä niin kuin ajatuksena. Näitä on paljon muitakin juttuja, mitä me ollaan keksitty. Me ollaan treenattu aamuisin, kunnes vaimo totesi, että hän ei halukaan treenata aamuisin. Ja nyt me yritetään, niin mä sanoin, että okei, ei mun tarvitse tehdä treeniä aamulla. Että katsotaan sitten joku muu aika päivästä. Ja tässä niin kuin oikeastaan se, että mitä mä haluan tuoda siis esiin, että jos te haluatte löytää yhteistä aikaa, niin se usein vaatii sitä, että on, niin kuin tehdään jonkinnäköisiä kompromisseja. Ja usein saattaa kuitenkin olla niin, niin kuin kumpikin, jos tykkää viedä jotain asioita elämässään eteenpäin ja kumpikin on kiire, niin voi olla, että ei vaan yhteistä aikaa ole ja mennään aikataulujen kanssa ihan ristiin. Niin nyt se lähtökysymys niin kuin parisuhteessa mun mielestä on lähtökysymys kanssa, että haluuko olla sen toisen kanssa. Ja jos teistä tuntuu, että tarpeeksi yhteistä aikaa, tai vaikka teillä olisikin paljon yhteistä aikaa, niin ei se varmaan haittaa, että sitä olisi enemmänkin, koska mä en usko, että yksikään suhde menestyy parhaalla mahdollisella tavalla, jos ei ole tarpeeksi yhteistä aikaa. Sitä yhteistä aikaa voi toki lisätäkin. Niin siis se, että
No, onko siellä halu? Onko teillä halu lisätä yhteistä aikaa? Onko teillä halu löytää yhteistä aikaa? Ja mä oon ihan varma, että kun siellä se halu löytää ja yhdessä rupeatte katsomaan, mitä se olisi, mitä yhdessä tehdään, ja sitten ruvetaan järjestelemään sitä, että sille yhteiselle tekemiselle löytyy aika. Ja mä en tiedä, kumpi teille toimii paremmin, että onko se parempi ekaksi järjestää se aika vai ekaksi miettiä se, että mitä sillä ajalla tehdään. Mutta mun valmennuskokemuksella sanoisin, että on aina helpompi järjestää se aika, mille on jotain tekemistä. Ja sillä mä lähtisin siitä, että mitä te haluatte tehdä yhdessä, ja sitten sen jälkeen lähtee raivaamaan sitä aikaa ja löytää niitä yhteisiä hetkiä, milloin se pystytään toteuttamaan. Jos toteatte, että seuraan kuukauteen meillä ei niinku mitään chanssia, minkälaiseen yhteiseen aikaan, että mennään ihan ristiin, niin älkää huoliko. Siis silleen, että kattokaa sitten sinne seuraan kuukauteen. Eli tarkoitan sitä, että heti kun mahdollista, niin järjestää ihan oikeasti aikaa kalenteri. Mulle ainakin on tärkeää merkata parisuhdeaika kalenteriin ja ne treffipäivät mä laitan, että niitä ei niinku ihan samaa, vaikka mua pyydettäisi mihinkä puhumaan ja valmentamaan, niin mä en lähe, koska se on mun treffipäivä. Ja sama niinku sulla voi olla monia tärkeitä työasioita merkittynä kalenteriin. Samalla tavalla merkkaa ne tärkeät parisuhdeajat sinne kalenteriin. Siis yhteisen ajan löytäminen. Tässä voi olla avuksi tämä mun kehittämä Saa mitä haluat elämäsi -kirja, joka on siis tämmöinen oma elämän suunnittelukirja. Mä käytän tätä ja vaimo käyttää tätä. Ja täällä on siis, tänne voi tehdä kuukausisuunnitelmat, viikkosuunnitelmat. Ja täällä voi huomioida siis ihmissuhteet jatkuvasti ja sen yhteisen ajan löytymisen. Ja meillä on niin kuin välillä tapana tehdä yhdessä nämä suunnitelmat, se on osa sitä yhteistä aikaa ja hyödynnetään suunnitelmien tekemistä myöskin siihen parisuhteen kehittämiseen. Mutta toivottavasti saitte tästä ajatuksia vinkkejä sen yhteisen ajan löytämiseen ja siihen, että mitä yhteisen ajan osalta voisitte huomioida siinä teidän suhteessa. Ja tämä on tosiaan yksi aihe siellä mun elämäsi parisuhde -videokurssilla, se on sellainen 10 viikon kurssi. Se löytyy tuolta uskallainnostaa.fi/ep-sivulta. EP, niin kuin elämäsi parisuhde. Ja mä laitan sen linkin myöskin tähän, kun tämä tallenne tulee. Ja me on tosiaan 2 kertaa vuodessa tämmöinen päivä suhteelle -valmennus, jossa otetaan päivä aikaa parisuhteen kehittämiseen. Silloin minä ja muutama muu valmentaja, jotka puhuu siitä parisuhteesta ja parisuhteen kehittämisestä. Ja kaikki on, intohimoisia parisuhteen kehittäjiä ja on niin kuin olemassa olevassa parisuhteessa tällä hetkellä. Mitä mä nyt yritän sanoa? Mä yritän siis sanoa, että kaikki on parisuhteessa. Tarkoitan sitä, että niin kuin puhutaan myöskin sitä omasta kokemuksesta, eikä vaan sitä, että mitä lukee kirjoissa, mikä voisi olla hyvää, vaan niin kuin siellä on myöskin sitä, että mitä me käytetään ihan itse niissä parisuhteissa. Mikä mun piti vielä sanoa? Niin se, että tää tulee nyt tallenteeksi tänne Uskalla innostaa IG:hen, ja nämä edelliset tallenteet löytyy sekä täältä Uskalla innostaa IG:stä että myöskin pienellä viivellä tuolta mun omalta YouTube-kanavalta, eli Ilkka Koppelomäki YouTube-kanavalta. Saa laittaa seurantaa siellä ja kehitetään parisuhdetta eteenpäin. Mä täällä meidän parisuhdetta ja sä siellä teidän parisuhdetta. Mutta kaikkein paras teidän parisuhteeseen ja nähdään taas ensi viikolla seuraavassa Vartti parisuhteelle livessä. Moikka!